Moro kaikille, se on Kingana tässä ja okei, laittakaa heti kommentteihin. Mä oon miettinyt, että pitäisikö mun vaihtaa niin mun YouTube-nimi. Niin mä en välttämättä vaiha, mutta jos tulee hyvä ehdotus, oikein sellainen hyvä, mä mietin, niin laittakaa, jos te haluaisitte vaihtaa, niin tai niinku, mä vaihtaisin nimen, niin laittakaa joku ehdotus sinne, että mikä olisi hyvä nimi. Ja joo, heittäkää ihmeessä liket heti tälle videolle ja tää video on tällainen vähän erilainen video. Ja koska mä oon nyt vähän lopettanut näitä striimejä, on vaikea sanoa, striimejä ei oo tullut hirveästi. Ja mä oon nyt enemmän yrittänyt keskittyä, tai no en oo vielä keskittynyt näihin videoihin, mutta alan keskittyä enemmän, että mun kanava on enemmän videopainotteinen kuin striimipainotteinen. Mutta älkää huolita, kyllä striimejäkin niitä tulee. Mutta tässä videossa, kuten varmaan otsikosta näette, minkä takia olette tullut tänne, nyt on varmaan selitetty jo minuutti, eikä ole vieläkään päästy asiaan. Tää on tätä Suomi-tupea, kyllä te tiedätte, mä en oo ainut, mut joo, niin tässä videossa donataan kuitenkin vähän rahaa striimaajalle, ja 45 € donattiin noin, mutta mä oon donannut 5 € aikaisemmin, joten yhteensä 50, mutta ei mulla muuta. Nauttikaa ihmeessä videosta ja shout out to Lele Epi, käykää tilaa ihmeessä hänenkin kanava. Ois mahtavaa, jos saadaan hänelle 3000 tilaa vaikka täyteen. Tässä 6 vielä, mutta joo, mennään video. Tois vasta ykkönen. Yes! Yksi vasta yksi. 50. Mitä ihmettä, hyvä chatti, mitä ihmettä tapahtunut? Nyt olkaa valmiina, GG, mitä tää tapahtuu? Räjäytti itsensä. Mitä? Anna pisti 20! Mitä? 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 Ana pisti 20 ja Ana pääsee ihan Donaten listoillekin. Oh my god, Ana pisti sieltä Donatella. Ja menkää tilaa Anaa kanavassa, Ana kanavalla ja tilannut hullua. Kiitos paljon Kingana, iso kiitos äijälle, iso kiitos. Taitankin sanoa, kyllä pääset. Luotaan tähän hetken duo. Mitä? Ana pisti 10 vielä! Mitä ihmettä? Ana, nyt sit hei! Chilla se näytä toisella puolella, nyt sit! Se ostaa itsensä pelejä. Nyt sit, Ana! TV! Ei! Mitä? Ana pisti 12 €, mitä ihmettä? Joo, terve! Mitä? Ana on pistänyt niinku tänään yhteensä 44 €, mitä? Mitä? Ana on pistänyt 44 €, 90 senttiä tänään. Ana chillaa nyt.